Soitetaan seuraavaa paikkaa, kun ensimmäinen ei vastannut. Oi, väärä numero. Voi että. Siis soitetaan tonne. Onneksi on numeroita. Hengitystukiyksikköön. Hoitajalleni. No moi, tossa Johanna. Mä koitin saada tuota tupakasta vierotushoitajaa kiinni, mut eihän vastannut mulle. Mulla oli sellainen tilanne, että mä olin keuhkoputken tulehduksessa, en mä tiedä, onko se seurannut. Joo. Joo, mä kävin ensi viime viikon tiistain lääkärissä. Ja mulla oli serppi 27. Ja oli tosi kova yskää, keuhkot, vinkuja, rohisia. Tälle ei ollut muita oireja, sit kun se serppi oli kohdalla, niin pääteltiin, että se on bakteeriaiheuttama tulehdus. Ja aloitettiin antibiootti. Ja se oli mun terveyskeskuksen oma lääkäri, joka jo silloin kysyi, että vieläkö sä poltat. Ja mä olin vaan, että joo, ja kuinka paljon. Ja sit mä vähän valehtelin, mä sanoin, että no joku askin päivässä. Kyllähän mä nyt noin viime ajat, mä poltin melkein 2 askia. Ja sit se kysyi, että no voisitko sä lopettaa, ja mä olin vaan, että ei, en mä pysty. Ja tälleen, no sit me lähdettiin kotiin, ja sit se sanoi, että jos torstai perjantai ei ole auttanut, niin sun täytyy tulla uudestaan tänne. Ja sit me soitettiin torstaina, ja ne kysyi, että päästään me 30 minuutissa, siellä olisi sama lääkäri, ja mentiin. Ja sit se määräs mulle ergopedikuurin, se tulehdusarvo oli laskenut 19, mutta mä olin vielä niin kuin tosi limainen. Ja sit se ehdotti taas, että no mitäs me nyt saatais lopettaa toi tupakan poltto. Ja mä olin, no en tiedä. Ja sit ne kysyi jo mun avustajalta, että mitä sä luulet, mitkä Johannan voimavarat. Ja mulla on nyt ollut tässä vähän kaikkea kriisiä, niin sit mun avustaja sanoi, että no nyt ei välttämättä ole ihan paras hetki. Ja tälleen. Mut sit se ehdotti mulle, että jos hän kirjoittaisi mulle noin nikotiinilaastareja niinku reseptille. Ja kyllä mä sit olisi ihan vähän hyvä, että itku on vääntänyt, kun harmittaa oikeesti toi rööki niin paljon. Ja sit mä olin vaan, että no kirjoita sitten ja tälleen. Ja no sit mä hain ne kuitenkin apteekista samaa, kun mä hain sen yskälääkekuuri. Ja sit mä taas pohtisin pari päivää. Ja olin vaan sitä mieltä, että ei tää tästä tautti parane. Ja mä jouduin sit olemaan jo koulusta aloituspäivät perjantai ja lauantai pois. Ja tälleen. Ja sit mä vaan päätin perjantai illalle, kun mulla jäi yksi rööki, no mä poltan tuon huomenna aamulla ja sit mä lätkäsen laastarin ja niin mä tein. Ja nyt mä 5 päivää ilma. Ja et se kirjoitti mulle viikon sitä vahvinta ja viikon seuraavaa ja sit viikon sitä miedointa. Enkä mä oon käyttänyt niinku mitään muita nikotiinituotteet. Mä oon kyllä pärjännyt ihan niinku tällä. Et kyllä mulla on täällä tarvittaessa nikotiinisuihket ja imeskelytabletteja. Ja kyllä mä sen huomaan, että kyllä se pyörii koko aika pääs. Ja sit on just hermo vähän enemmän kireeliä, vähän sellainen omituinen olo. Mut sit taas kun mun loppui se yskä sit paris päivässä. Et nyt mua ei yskitä, mun on ihan helppo hengittää, mä oon terve. Ja mä jaksan liikkua, mä syön paremmin niin, ne hyödyt on niin suuret. Ja se vie päälle, että rahaa säästyy. Et se vie päälle, että rahatkin säästyy. Niin.
Joo, Päivi itse asiassa soitti mulle siinä samana päivänä, kun mä olin lähes lääkäriin. Se oli joku kohtalo. Ja silloin sit hän sanoi, että koitan nyt edes vähentää ja tälleen. Mutta haluaisin nyt vaan saada hänet kiinni. Joo. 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 Yes. Niin, mutta se on, että jos mä vedän yhdenkin, niin se ei jää siihen yhteen, että se on ihan harha kuvitelmaa, valehtelu itselleen se, että mä vaan tän, koska se ei koskaan jää siihen yhteen. Niin on. Se pettymys itseään kohtaan on niin suuri, sit jos niinku ratkee, et sit, niinku, sit on vähän silleen, no mitä väliä tässä enää on. Niin, vaiks niinku, kovan työn tehnyt se eteen. Ja, No 2019 mä olin puoli vuotta ilman. Niin, paljon paremmin vain. No niin, mulla oli nyt ihan sama, että mua pelotti lähteä täältä kotoa lääkärinkin, koska mulla tuli välillä sellainen lima, että mä en saanut sitä millään mulko yskityskoneen. Et Eve ja Jani joutuis taas yskittää mua ihan joka päivä, nyt kun mä olin kipeänä. Ja ihan täysin voimin mä sain sen niin kuin yskiä sillä. Niin kuin se oli ihan... Se tukehtumisen tunteen pelko on niin kamala. Niin kuin. Viikon verran. Viikon suunnilleen mä joutuisin joka päivä yskiä sen kaa, mut en ihan hirveet määriä, mut vähän. No oli varmaan joku about noin suunnilleen 5 kertaa päivässä mä käytin sitä yskityskonetta. En. Ja Atroventtiin mä käytin enemmän, kun mä olin kipeänä, et 3 kertaa päivässä mä hengitin sitä.
No kyllä se, kun se on se kokemus, kuin hyvä se elämä oli ilman tupakkaa. Et niin. Et onhan se niinku, se oli ihan huippuaikaa, mutta tota. Ja nyt on uusi mahdollisuus siihen. Koska se lopettamisen päätöksenteko on melkein kaikista vaikein. Se, että sä saat katkaistu sen, kun sä oot niinku retkahtanut ja polttanut pitkään, niin se oli vaan, mä ajattelin, että miten mä oikein sieltä pystyn. Joo. Kiva. No niin, palata. Kiitos, moikka. Tänään 9 vuotta sitten mulla tultiin kertomaan, että mun pikkusisko on tehnyt itsemurhaa. Mä oon 7. päivää nyt nikotiinilaastarilla ja tänään on eilen jo kiristi ja tänään kiristää vielä enemmän ja ei voi turvautua, tukahduttaa surua tupakalla, ei voi tukahduttaa ikävää tupakalla, ei voi tukahduttaa mitään tupakalla. Nyt pitää olla ilman ja laastarin kanssa ja nyt sit tupakkatätit yksistä soitti tänään ja pidennetään näitä, että käytänkin 8 viikkoa tota vahvin nikotiinilaastaria. Mä oon polttanut niin paljon ja niin kauan, että tota, nyt pelataan ihan varpaan päälle. Mut ketutuskäyrä on tällä hetkellä aika korkea ja itkettää, mut ei voi itkeä ja kaikkea. Ei voi tehdä mitään. Joo. Nyt mä oon ollut 13 päivää ilman tupakkaa. Edelleen käytän tätä vahvin nikotiinilaastaria yhteensä 8 viikkoa. Et nyt mä oon ollut 13 päivää ilman tupakkaa ja mulla on tää laskuri. On jäänyt polttamatta 386 tupakkaa ja säästänyt 154 €. Et tota, laastarithan maksaa parikymppiä paketti, mutta tota, normaalisti mulla meni noin 100 € viikossa röökeihin ja nyt menee parikymppiä tohon, et on se paljon parempi. Ja siis mun on niin helppo hengittää. Mä pääsin tosiaan aloittaa sen koulun ja tota, niin, syön terveellisemmin. Ei oo yskää. Sellaista kaikkea positiivista. No niin, terve taas. Tota, olen ollut 3 vuotta vastaamon asiakas ja minäkin jouduin tietoturvamurron uhriksi. Ja tota, ensin vähän ajattelin, että ei se mua koske eikä haittaa, mutta sitten tota, mullekin tuli se kiristysviesti ja missä on mun henkilötunnus ja tälle ja ei silloin sitten tehtiin rikosilmoitus ja kaiken maailman turvatoimia ja sitten maanantai mun terapeutti ilmoitti, että hän on irtisanonut itsensä ja jotenkin sitten alkoi tuntua, että niinku ylipäätänsä mun niinku sellainen henkilökohtainen ja henkinen luottamussuhde on niinku rikottu. Kun tämä homma sitten alkoi paljastua ja vähän levimään käsiin. Tota, sitten tuossa niinku maanantai tiistai teki niin vaan mielirööki. Niin paljon, että mä ajattelin, että mä sekoon ja sitten mä näin untakin, että mä poltin ja sitten kun mä heräsin, niin mä olin ihan paniikissa, että onko mä polttanut ja sitten jotenkin se helpotus
helpotus, että se oli vaan unta, mutta en tiedä, aika äärirajoilla väliä mennään. Et toisina hetkinä ei tee yhtään mieli ja sitten toisina hetkinä, kun tulee jotain takaiskuja, niin on niinku tosi vaikeet. Vaikeet ja kuinkohan kauan? Mä oon nyt 3 viikkoa nikotiinilaastarilla. 18 päivää savuttomana ja 536 tupakkaa jäänyt polttamatta ja 200 vähän päällä on jo säästetty rahaa, että maksaahan noin nikotiinilaastarit, mut se on pieni hinta siitä, että mä pystyn olemaan ilman tupakkaa. Päivä kerrallaan. Yli 3 viikkoa ilman röökiä. Niin paljon tekee mieli röökiä, että aivoista sattuu. Kauhea ärsytys. Moi. Nyt mä oon ollut 34 päivää ilman tupakkaa ja siis olo on muuten täydellinen, mutta edelleen. Ei joka päivä, mutta sitten nämä satunnaiset päivät, niin täysin saa yskiä ja tällaista tulee, että ei mitään häviä, mutta hyvät tulevat ulos. Tai synttärit ja leivotaan kakkua, että on korona-aika, niin ei tule synttärivieraiksi, kun äiti ja hänen mies ja sitten toisena päivänä tulee isukki ja mummo. Ja tää Eve meille kokkaa kakkua, suklaa, juustokakkua. Tällaiset meininit täällä tänään. Keksipohjaa ja on vispikärvää ja suklaat on tuolla mikrossa ja Essu on asianmukainen vaatetus. Tällaista tänään. Sano se alku, se blogijuttu vielä. Mikä blogijuttu? Että me kuvataan blogiin. Ei, kun me kuvataan YouTube-kanavaa. Mä oon tää tubettaja. Ooh-la-la! Päivä pulkas on kakku tehty, ruuat, tiskit, pyykit, kaupas käyty, roskat viety ja tosiaan sunnuntaina synttärit ja huomenna ja sunnuntaina vieraita ja kaikki on nyt järjestyksessä sitten, että meillä on saa tulla 2 vierasta
kerrallaan ja maskeja täytyy käyttää, että minun ja muiden asukkaiden turvallisuus taataan. Eli huomenna saapuu isäni, eikö äitini ja hänen miehensä ja sit sunnuntai isi ja mummo. Ja ei sitä tänne kesänä enää tarvi mitään synttäreen juhliin, mutta on se kiva tehdä kakku ja saada herkkuja. Mennyt ihan putkeen noin synttärit, että alkoi huimaamaan toistuvaa huimausta syömisen jälkeen ja tuntuu, että tulee sellaisia sokerilaskuja ja ihan tosi kova väsymys ja tälleen. Nyt ollaan menossa ensimmäisille verikokeille ja tiistaina seuraaville ja 18. päivä lääkäri, mutta nyt meidän täytyy mennä. Nyt on haettu Lappasta vähän porttia ja tiistaina sitten uudestaan. Nyt kaupan kautta kotiin. Joo, terve. Katsellaan mitä tässä tulee. Olo on vähän sellainen, kun olisi... Ulospäin ei ehkä näy sille, että mikä olo oikeasti on, että tosiaan nyt on tutkittu, että verensokerit on korkeat ja verenpaineet on matalat ja väsyttää ja ärsyttää ja kiukuttaa ja en mä tiedä, että kai tässä nyt sit ehkä joku kakkostyypin diabetes on. Perjantaina ollaan menossa lääkärille sitä selvittää. Mutta vaikka se on ollut vaikeita aikoja, niin edelleen savuttomana 65 päivää ja jäänyt 2003 tupakkaa polttamatta. Ja rahaa on säästetty 800, et aika silleen niin kuin voittaja fiilis kuitenkin. Että aina tässä elämässä, että vaikka paljon on niinku vaikeita juttuja, niin sitten on niinku myös se hyvä puoli siellä, että jotenkin muistaa sen ja sitten siitä saa olla kiitollinen ja tälleen. Mutta niin, nyt on korona ja loppuvuoden koulut peruttu ja loppuvuoden työt peruttu ja tälleen. Eikä tässä oikein minnekään uskalla mennä, että nyt perjantai mennään lääkäriin. Olen laskenut enää 3 yötä lääkäriin, toiset ne laskee jouluun, mutta itse haluaisi jotain helpotusta tähän oloa, kun on vaan niin voimaton, että ei jaksa. Ei jaksa, mutta periksi ei anneta. Ja taas lääkäriin. Joo, me käytiin siellä lääkärissä. Mä ja Eve ja Jani ja tänään 70 päivää ilman tupakkaa. Joo, mut sit vähän huonompi uutisia. Sokerirasitustesti ja vuorokauden verenpainemittaus kotiin sellaisen laitteen kaa. Ja verikokeita ja lääkemuutoksia ja kaikkea, mikä parantaisi nyt tätä, että epäillään vähän sellaista lievää kakkostyypin diabetesta ja sitten voi joutua käyttämään verenpaineita nostattavia lääkkeitä, mutta kaikki selviää sitten noin kuukauden kuluttua, mutta nyt mä esittelen teille mun parhaimman joululahjan, joka on siis
mun hengen pelastaja, mun uusi yskityskone, painetaan päälle. Tässä on kuule oikein tällainen hieno näyttö ja tässä on myös akku ja että se on siirretty vaikka sänkyyn ja sit siellä yskitettyä ja tässä on uusia ominaisuuksia, eli sellainen tärinä juttu, että helpommin nousisi se lima sieltä ylös ja niin, tää on ihan tosi hieno juttu, että tällaisia nykyään saa. Tän yskityskoneen avulla mä en ole joutunut enää teho-osastolle 3,5 vuoteen. Se on ihme. Ja esittelee joululahjoja. Hän on tärkeässä tehtävässä. Onkohan joulupukki? Onko se Jani joulupukki? Joo. Joo, se on kiva. Joulu tulee ihan pian ja kohta on tää vuosi 2020 polkassa. Korona on vaikuttanut, ei ole nyt koulua eikä ole töitä ja vähän etäpalavereja ja silleen, että siksi ne mun tutkimuksetkin on vasta kuukauden päästä, että jos tää Varsinais-Suomessa saataisiin vähän laantumaan tää tilanne, että ollaan leviämisvaiheessa, että se on vakava asia. Sammutetaanko muuten tää mehdi? Joo. No niin. Nyt on jouluaatto. Ja paketteja avattu. Tää näkyy Janin kaikki ihanat härpäkkeet. Hän on niin innoissaan. Ja meidän muumilakanat vietiin just pesuun tonne pyykkikoneeseen ja laitetaan maanantaina ne ja sitten me saatiin yöpaitoja ja sitten villasukkia me saatiin parit vai kolmet ja pysyy ainakin jalat lämpimänä ja täällä on meidän karkkitaivas. Oikein kivaa. Saa herkutella ja tossa me saatiin joululahjaksi rahaa, niin me ostettiin uusi paistinpannu. Koska me ollaan niin kovia kokkaamaan, niin tällainen. Ja jääkaappi on täynnä ruokaa. Alkaa olemaan jo vähän nälkä. Ja niin kuvaa mun vissiä. Meillä on kinkkuja, laatikoita ja kalaa ja kaiken näköistä. Joo. Sellaista. Ja kohta me aletaan syömään. Vuoden viimeinen päivä ja me ollaan lähdössä lääkäriin, koska mun korvisreikäni on tulehtunut. Näytätkö häntä sieltä? En tiedä näkyykö. Kiva. Ei olisi parempaakaan tekemistä näin. Vuoden viimeisenä päivänä. Nyt pidä turpa kiinni, kun mä kuvaan yhden videon. No niin. Nyt on vuosi 2021. Ja joo, se korvan tulehdus on parantunut. Vatsan haavan kanssa mennään haavahoitajalle 1,5 viikon päästä. On tulossa sokerirasitus ja paastoverikokeita ja virtsanäytettä ja vuorokauden RR-seuranta eli verenpainetta. Pidän sellaista verenpainemittaria vuorokauden itsessäni kiinni, et en sit tiedä miten tää liikkuminen mahtaa onnistua, mut
sen näkee sitten. Ja tänä vuonna meidän pitäisi päästä naimisiin toivottavasti. Ja on paljon, paljon, ei ole siis paljon mitään, jos mulla on kakkostyypin diabetes ja ylipäätänsä näiden asioiden vuoksi mä yritän tänä vuonna pudottaa painoa sellaisen ainakin yli 5 kiloa, tavoite olisi 10, mutta katsotaan mihin edetään. Ja mulla on se kokemusasiantuntijakoulutus kesken ja nyt mulla alkaa myös tässä tammikuussa kivun kokemusasiantuntijakoulutus, joka on verkko-opintoina. Ja joo, en tiedä mitä tässä nyt sitten, mutta niin, työt on tauolla ja koska korona, toivottavasti saadaan rokotteet pian ja ei voi tietää mitä vielä tulevaisuus tuo, mutta toivon kaikille hyvää aikaa ja toivon, että pystyn tekemään näitä blogeja säännöllisesti, että näette sitten tätä elämää.